Mä olen semmoinen kirjoittaja, että tykkään tehdä taustatyötä. Ja kun mä lähden kirjoittamaan romaania, niin mä itsekin haluan upota sinne romaanimaailmaan. Ja se on varmaan se syy, että minkä takia esimerkiksi luonto on niin tärkeä, ihmisen vastuu ympäristöstä on niin tärkeä mun kirjoissani. Se auttaa mua jollakin tavalla itse uppoutumaan siihen maailmaan, jota mä olen kirjoittamassa. Eli mä teen paljon taustatutkimusta ja kun mä kirjoitan, niin mä haluan kokea, että mä olen siellä maailmassa vähän niin kuin, mä näen ne aika elokuvallisina ne kirjojen kohtaukset. Ja olen myöskin hyvin visuaalinen kirjoittaja, mä käytän paljon kuvia kirjoittamisen apuna. Mulla on jokaista kirjaa varten aina semmoinen oma kuvakokoelma, joka auttaa mua hahmottamaan sen kirjan maailmaa ja henkilöitä. Ja en oikeastaan koe, että tämä olisi kovin paljon muuttunut tämä kirjoitusmetodi. Eli mä olen ihan alusta asti tehnyt paljon taustatyötä ja käyttänyt näitä visuaalisia apuja ja teen sillä tavalla edelleen. Eli ehkä nykyään osaan hahmottaa paremmin niitä kirjoittamisen vaiheita ja missä vaiheessa esimerkiksi tulee ne kuvat mukaan, mutta varsinaisia isoja muutoksia ei ole tapahtunut. Ajattelen sillä tavalla, että kun kirjasta tehdään sovituksia, niin ne sovitukset on aina erillisiä teoksia. Eli kirja ikään kuin on olemassa ja säilyy olemassa ja seisoo omilla jaloillaan ja sitten kaikki siitä tehdyt sovitukset on aina erilaisia tulkintoja. Ja mun mielestä tulkitsijoilla pitää aina olla oikeus tehdä semmoinen tulkinta kuin he haluavat. Eli siinä mielessä mä en ikään kuin ajattelen, että pettyisin siihen, jos mun kirjasta tehdään versio, joka näyttää erilaiselta kuin se on mun mielikuvissani näyttänyt, koska mun mielestä ei ole realistista odottaa, että mikään versio voisi koskaan näyttää siltä, kuin se on mun mielikuvituksessani ollut. Eli siinä mielessä yritän aina erottaa sovituksen siitä alkuteoksesta. Musta tuntuu, että kahdella kielellä työskentely ei mulla niinkään vaikuta siihen juoneen tai tarinankerrontaan, vaan se vaikuttaa siihen kertoja ääneen kaikkein eniten. Eli siis mun kirjoissa ainakin tähän asti, niin ne on pääasiassa minäkertojia, joita siellä esiintyy. Toki joissain kirjoissa esiintyy sitä hiukan muutakin, mutta mä kirjoitan vahvasti minäkertojia ja minäkertojat tarvitsevat aina sellaisen äänen, joka on juuri heille ominainen ja poikkeaa mun muiden kirjojeni minäkertojista. Ja ikään kuin tämän äänen löytäminen on mulle se olennainen asia tai yksi niistä hyvin olennaista asioista. Ja siinä kohtaa tämä kahdella kielellä työskentely vaikuttaa siihen, että esimerkiksi minkälaisia sanoja tämä käyttää, tämä kertoja, millä tavalla hän rakentaa lauseita, minkälainen on juuri hänen kielensä ja lauseittensa poljento. Ja siinä kohtaa tosissaan koen, että nämä kaksi kieltä ja niiden vuorovaikutus auttaa mua todella paljon, mutta varsinaisesti tarinallisiin rakenteihin tai juonenkuljetukseen mä en koe, että sillä olisi kovin paljon vaikutusta. Olen kyllä jossain mielessä ja jossain määrin huolestunut. Että olisin vielä ehkä muutama vuosi sitten sanonut, että ei tämmöistä tarvitse olla huolissaan, että kyllähän suomen kieli elää ja voi hyvin, mutta ja edelleenkin ajattelen, että suomen kieli kyllä elää ja voi hyvin ja elävään kieleen kuuluu se, että se muuttuu jatkuvasti, mutta kyllä siis se, että lukutaito on selvästi rapistumassa, niin kyllä se vaikuttaa myös siihen, että millä tavalla me käytetään meidän äidinkieltä. Ja suomen kieli on pieni kieli, joka ei ikään kuin, sillä ei ole minkäänlaista valta-asemaa, ei ole koskaan ollut eikä ikinä tule olemaan. Eli se, että se pysyy elossa ja aktiivisena, niin se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy kirjoittaa sillä, meidän täytyy lukea sillä. Ja jos nämä taidot on ikään kuin katoamassa tai heikkenemässä, niin kyllä myös suomen kieli itsessään kärsii siitä.
Mä itsekin kuuntelen aika paljon äänikirjoja, eli en ole millään lailla lähtökohtaisesti äänikirjavastainen. Mulla on kyllä semmoinen suhtautuminen niihin, että läheskään kaikki romaanit esimerkiksi tai kaikki kirjat eivät toimi äänikirjana. Toiset toimivat paremmin ja toiset huonommin. Se vaatii tietynlaisia ominaisuuksia toimijakseen. Mutta joo, itse esimerkiksi kuuntelen paljon tämmöistä kronologisesti etevää juonivoittoista fantasiaa tai tietokirjoja äänikirjoina. Eli siis mun mielestä äänikirjat on saavutettavuuden vuoksi hirveän hyvä asia ja monella muullakin tapaa, mutta se on pakko mainita, että tekijän oikeuskorvaukset, joita kirjailijat saavat äänikirjoista, niin pitäisi kyllä hyvin äkkiseltään hoitaa kuntoon, koska ne on todella huonolla tolalla. Tämä on semmoinen yhdistelmä sitä kielen poljentoa ja niitä visuaalisia kuvia ja aistikokemuksia. Mä itse koen luonnossa liikkuessa esimerkiksi hyvin voimakasta semmoista, puhutaan aistieuforiasta, että joku semmoinen aistikokemus, niin kuin vaikka valon suodattuminen puun lehtien läpi, niin voi aiheuttaa semmoista hyvin voimakasta mielihyvän tunnetta, niin mä itse koen näitä paljon ja mä pyrin välittämään niitä myös kirjoittamisessani. Ja totta kai myöskin, että kun kirjoitan luontokuvauksia, niin pyrin aina siihen, että ne myöskin palvelisivat sitä kokonaisuutta, sitä tarinaa, jota mä olen kertomassa. Eli Lumenlaulajassa esimerkiksi luontokuvaukset, kun Louhi puhuu luonnosta, niin ne perustuu ikään kuin siihen hänen maailmaansa, minkälaisia metaforia siellä voisi olla. Hän sanoo, että pimeys laskeutuu kuin parvitummia lintuja, koska hänen maailmassaan on tummia lintuparvia. Hän ei voisi sanoa, että pimeys laskeutui kuin betonikansi, koska hänen maailmassaan ei ole betonikansia. Eli mä pyrin aina pitämään sen kielen ikään kuin sen maailman ehdoille ja lainalaisuuksille myöskin ikään kuin siihen sopivana. Mua kiehtoo erilaiset valtarakennelmat ja siihen, että mihin valta perustuu, mihin valtarakenteet perustuu ja minkälaisia asioita käytetään ihmisiä vastaan, minkälaisilla tavoilla ja keinoilla ja asioilla ihmisiä hallitaan. Ja jollakin tavalla mun kirjoittamiseni ehkä pyrkii ikään kuin suuntaamaan semmoisen valonheittimen näihin rakenteisiin, koska musta tuntuu, että aika usein ne on näkymättömiä ja silloin jos joku on näkymätöntä, niin siihen on hyvin vaikea tarttua ja sitä on vaikea lähteä kyseenalaistamaan. Eli kun mä kirjoitan valtarakenteista, niin mä pyrin ikään kuin samanaikaisesti tuomaan ne päivänvaloon. Ja mä en välttämättä halua antaa lukijalle mitään suoria neuvoja nyt ainakaan, mutta myöskään vastauksia siitä, että miten tähän kaikkeen pitäisi suhtautua, mutta mä haluan, että lukija ehkä näkee jotakin uudella tavalla luettua mun kirjojani ja voi sitten itse miettiä, että miten hän haluaa siihen suhtautua. Mun kerrontatyyli on varmastikin jossakin määrin runollinen, mikä yllättää mua itseäni, koska mä en ole ikinä oikeastaan kirjoittanut runoja. Mä luen niitä kyllä paljon, mutta mä en ajattele, että mä osaisin kirjoittaa runoja. Ja mun kerrontatyyli on varmasti myöskin jossain määrin viipyilevä ja pohdiskeleva, eli se ei ole välttämättä kovin nopeatempoinen tai juonivetoinen. Ja mä tunnistan ikään kuin rajoitukset siinä, että minkälaiseen yleisöön tämä vetoaa, koska jotkut ihmiset eivät jaksa välttämättä lukea sellaista viipyilevää, ja sitten toisaalta on lukijoita, jotka kaipaavat juuri sitä. Mä sanoisin, että on yhdistelmä ikään kuin tämmöistä orgaanisesti syntynyttä ja spontaania ja tietoista, koska
totta kai mä en voi pakottaa kirjoittajana tiettyjä asioita. Mä en voi pakottaa itseäni muuttamaan kirjoitustyyliäni hyvin erilaiseksi tai joksikin, mitä se ei luonnostaan ole. Mutta samanaikaisesti totta kai mä teen kirjoittajana valintoja, tietoisia valintoja sen suhteen, että millä tavalla mä haluan rytmittää tarinaa tai kohtauksia tai dialogia. Eli kyllä siellä on, nämä kaikki on siellä mukana. Hän sanoisi, että älä luovuta. Hän sanoisi, että kaikki muuttuu, jos ei välttämättä helpommaksi, niin jollakin tavalla ymmärrettävämmäksi. Ja että muutaman kirjan jälkeen tiedät jo paljon paremmin, mitä olet tekemässä, vaikka et nyt sitä uskoisi. Ei, en halua koskaan sanoa kenellekään, että älä vaan lähde tälle alalle, koska mun mielestä kirjoittaminen on aina arvokasta. Että vaikka se ei aina johtaisi julkaistuun kirjaan tai kirjailijan uraan, ja joissakin tapauksissa se kyllä johtaa, niin mun mielestä kirjoittaminen on aina arvokasta ja ehdottomasti ei ikinä ajan hukkaa. Eli siis sanoisin, että kirjoittakaa semmoisista asioista, jotka on teille tärkeitä ja joista haluatte kirjoittaa. Ja myöskin mun mielestä on kirjoittamisen kannalta mielekäs taito oppia katsomaan maailmaa tarinoiden kautta, koska tarinoita ja ideoita on aivan kaikkialla. Niitä ei mun mielestä tarvitse erikseen lähteä etsimään, vaan yleensä se este, jos tyhjä paperi tuntuu kauhistuttavalta eikä siihen synny mitään, niin yleensä se este on jossain muualla kuin siinä, että niitä ideoita ei olisi. Yleensä se este on tulppaa jossakin siellä omissa sisuksissa, että joku estää ikään kuin niiden ajatusten laittamisen siihen paperille. Ei ole kyse siitä, että ajatuksia ei olisi. Muistaakseni en. Ihan 100% varmaksi en nyt osaa sanoa, mutta jos olen, niin täytyy myöntää, että siitä on varmaankin kauan ja se ei ole ehkä ollut hirveän mieleen jäävää. Todennäköisesti en. No, olen nähnyt vain rautatieaseman ja kirjaston, joten siinä mielessä en ihan kovin paljon vielä pysty muodostamaan mielipidettä, mutta kirjasto on ihana. Rakastan aina kirjastoja. Kirjastot kaikkialla maailmassa on mun lempipaikkoja ja kirjastoissa töissä olevat ihmiset on kaikkialla maailmassa ihan hirveän kivoja ihmisiä ja kirjastoissa on aina kiva esiintyä. Mä haluaisin osata kaikkia maailman kieliä. Se olisi mun supervoimani.